Torstai-päivä ja kello lähestyy 4. Pikkuhiljaa suljetaan täältä museoalueelta rakennusten ovia ja kahvila on vielä auki tonne kello 16 asti. Ja vielä tässä viimeiset kahvihörpsyt päivän päätteeksi. Pääsette mun kanssa sulkemaan savutuvan ovea. Ja pikkasen haikeutta tässä alkaa olla mielessä, kun tämän viikon jälkeen museon kesäkausi päättyy. Eli 3.8. on viimeistä päivää auki meidän museoalue. Toki tässä vielä tapahtumia on syksyn mittaan, että ei kannata vaipua masennukseen, että kyllä tänne vielä pääsee. Mutta tämmöiset laajemmat aukiolot todella sitten päättyy. Ja huomenna ollaan auki 11.16 ja viikonloppuna sitten 11.15. Ja kaikkina päivinä keittolounasta saa 11.13. Ja seuraava tämmöinen isompi tapahtuma on sitten syyskuussa. Siellähän on ne meidän perinteiset huttujuhlat, jotka järjestetään silloin 13.9. Ja siihen huttujuhlan ympärille mukavasti sitten on tulossa tämmöinen Saimaan satojuhla, joka järjestetään nyt, tai johon Kesälahti osallistuu nyt ensimmäistä kertaa. Ja Kesälahti-seura on tosiaan siellä mukana ja Kesälahdelta on muitakin yrityksiä ja yhdistyksiä osallistumassa. Eli Sovintolayhdistys, Ruokkeen Lomakylä ja hienot taustamusiikit. Ruokkeen Lomakylä ja Pivanka ja sitten Juhanan tupa ja sitten Hummovaaran kylätalo osallistuu myös. Ei pitänyt muuten sataa, mutta vähän sataa, ihana kesäsade. Mutta tervetuloa viikonloppuna huomenna vielä tänne käymään. Ja muuten Kyllikin piha on myöskin sunnuntaina auki. Laitan siitä teille erikseen viestiä. Ja nyt pistän sitten savutuvan oven lukkoon. Ihana kun sataa.